Moi. Eli siis, mulle tuli 25 tilaajaa aika pitkä aika sitten. Mä lupasin tehdä se Q&A:n sitten kun mulle tulee 25 tilaajaa. Mä oon ottanut 37 tilaajaa. Niin vähän myöhässä, mutta ei saa tuomita. Mä tein videon, jossa mä kysyin, tai siis sanoin, että lähettäkää mulle kommentteja, kysymyksiä, että johon mä nyt vastaan tässä videossa. Numero 1. Mikä on sun lempiväri, eläin, ruoka ja tekeminen? Lempiväri, no siis ehkä sininen tai jotain sinne päin. Eläin, kissa, ruoka, sushi. Tekeminen vaikka kavereiden kanssa. Milloin pelivideo? No, vaikka seuraavaksi. Mikä on sun lempi pikaruokaravintola? Vaihtoehtoja on vain yksi. Jos vastaat väärin, syön sut. Älä syö mua. Subi. Kiva kaveri sun luokalta, paras biisi, onko sulla koruja? Kiva kaveri. Kaverit. Paras biisi. Okei. No aika vaikea. On niin hyviä biisejä, niin monta, että mä en tiedä mikä on paras biisi. Mutta ehkä Rammsteinilta So Be So Good. Ja sitten onko sulla koruja? Tämmönen upea rannekoru. Tää on tämmönen horoskooppikoru. Ja siis mä oon kaksonen, niin joo. Moi, Alisa täällä. Niin MP meidän luokka ja mä possu emoji. MP seinähullut. No siis paras luokka tähän mennessä, eli 5/5. MP seinähullut 6/5 helposti. Lempipeli Minecraft. MP 5A-luokka 4/5. MP Bombardilo Krokodilo Mango. Bombardilo Mango on tosi hyvä juttu. Tosi hyvä juttu. Milloin teet haastevideon? Mä tein jo haastevideon. Mutta mä voin tehdä uuden joskus. Ota Jarsen huivi pois mielelläni. MP Kiddot 6/5. Skipidiakimo. Mitä toi on kysymys? Kertokaa kommenteissa, mitä peliä mä voisin pelata seuraavaksi. Pyytäkö mä pelaamaan mitään maksullista peliä, koska mä oon köyhä.